Alasoja, se lähti museo justiinsa, että se on uusittu just vastikään. Ristikko, tämä ristikko varmaan vanhin. Kuinka vanha se on? Se on ihan tuolta junnuvuosilta asti. En nyt muista, mutta yli 10 vuotta ainakin. Vanhin varuste, minkä sä omistat ja kuinka vanhat ne on? Kyynärit. Kuinka vanhat ne on? Ehkä 7 vuotta. Ehkä kyynärit. Kuinka vanhat ne on? Ehkä 4, 5. Kyynärit. Kuinka vanhat ne on? En muista. Kyynärsuojat varmaan nykyään. Ja kuinka vanhat ne on? No varmaan about 10 vuotta. Varmaan kyynärit. Varmaan 15 vuotta vanhat. Apua. Varmaan jotkut treenisukat ja ne on joku 11 vuotta. Varmaan alasuojat, ehkä joku 10-15 vuotta. Varmaan polvarit ja semmoinen 8 vuotta. Varmaan kyynärit ja en tiedä, varmaan 10 vuotta. Ehkä polvarit ja ne on varmaan 5 vuotta. No on vanhat, varmaan yli 30 vuotta vanhat. Tämmöiset legendaariset jofat löytyy. Mun vanhin varuste, mun rintapanssari, se on varmaan 10 vuotta vanha. Mä oon yrittänyt monta kertaa vaihtaa, mutta ei oo toista niin hyvää.